Olemme kulkeneet pitkän matkan. 1960 perustettiin Junnikkalan ensimmäinen saha Kalajoelle. 2008 hankittiin toinen sahalaitos Oulaisista. 2023 valmistui uusin ja modernein tuotantolaitoksemme Oulun Laanilassa. Kyseessä on maailman modernein sahalinja, jonka vuotuinen tuotantokapasiteetti on 350 000 kuutiota valmista mänty- ja kuusisahatavaraa. Sahaus tapahtuu 3 vaiheessa 3 pääkoneyksikön voimin. Suljettu sahausprosessi minimoi saha-alueen sisäisen liikenteen. Moderni sahausteknologia mahdollistaa sen, että saamme maksimoitua tukkipuusta saatavan sahatavaran määrän. Tuotannosta 90% suuntautuu vientiin. Sahan sijainnilla saavutetaan merkittäviä logistiikkahyötyjä raaka-aineen vastaanoton, sivutuotteiden hyödyntämisen sekä lopputuotteiden kuljetuksen osalta. Uusi Oulun tuotantolaitoksemme vahvistaa Junnikkalaa yhtiönä, tukee kestävän kasvun strategiaamme sekä auttaa meitä vastaamaan tulevaisuuden hiilineutraalin rakentamisen tarpeisiin. Junnikkala.